Mä pääsin viime syksynä, eka kerran, itse 2 kertaa pääsin ulkomaille keikoille. Jes, nimenomaan. Niin mäkin olin. Turkkiin. Vittu kyllä, Alaniaan. Ja mä en oo käynyt Turkissa siis ennen tätä koskaan, ja mulla on kavereita, jotka on sitä mieltä, että Alania on maailman paras matkakohde. Ne käy siellä monta kertaa vuodessa, että se on maailman paras matkakohde. Ja mä odotin paljon, että vittu, että petyy. Se ei ole yhtään mun makuinen paikka. Ja sitten mä että miten joku voi pitää tätä maailman parhaana matkakohtaa. Sitten mä tajusin jälkeenpäin siellä ollessani, että kaikki, jotka on sanonut sen, on naisia. Yksikään mies ei ole. Kyllä. Alania on hieno paikka. Komeita jannuja siellä. Ja kaikki naiset, aivan, no totta kai. Siellä on siis totta kai, ne on tummia, komeita, hyväkäytöksisiä, ne pukeutuu hyvin. Ne on hyväkäytöksisiä sen takia, että on tippipalkalla. Mutta mä tajusin heti sen, että miettikää, sinne menee joku suomalainen maatalouslomittaja. Menee Alaniaan ja se näkee ne nuoret tummat tulissa. Oi kauhea! Miten paksu toi sun tukka oikein? Onks toi kauluspoika? Suorat polvit ja mahtoinen! Se tavallaan nyt jää paremmin järkeä. Varsinkin, koska yksikään ulkomaalainen nainen, kun hän puhut suomea, niin tätä samaa ei tapahdu, kun näkee suomalaisen perusteella. Yksikään ulkomaalainen nainen, jos